seuraa luokan 6A Pride Racing-palkintojen jako. Palkinnot jakaa Team Eurohorsesin edustaja Pia Larsen sekä tuomariharjoittelija Sini Mikola. Luokan on voittanut Ypäjän ratsastajien Orvokki Somervuori ja Jogi. Toiseksi Siiri Kopra ja Douha Kotimäen ratsastajista. Ja kolmanneksi Susa Salminen ja Hunajakan eli Kanta-Hämeen ratsastajista. Onnittelut voittajalle sekä sijoittuneille kunniakierros oikealle. Olkaa hyvä.